nyt kun vaan luistat sinne. Nyt kun vaan luistat sinne. Ei se väliä, vaikka vähän osia puuttuu. Kyllähän tää menee hyvin. Mulla ei ole vissi enää moottoria. 6/6. Morjesta kaikki kodin karvat, turvat ja posliinikainalot. Miten menee? Mun nimi on Tenho ja tervetuloa kanavalle. Tänään pelataan BeamNG Drive ja kokeillaan taas vähän jotain uusia modipläjäyksiä ja katsotaan, selvitäänkö niistä mitenkään kunnolla vai meneekö kaikki pörinäksi niin kuin yleensäkin. Mutta nyt jokainen ensimmäisenä tekee sieltä tuolta kulmasta jostain, niin painaa tilausnappulaa. Siitä kuuluu hauska ääni. Kuunnelkaa vaikka. 3, 2, 1. Ja nyt kaikki painaa. Eiks kuulunutkin? Hieno ääni. Sitten vielä hei, toinen hieno ääni kuuluu sitä, kun painaa sitä kelloa sieltä kanssa. Painakaa sitä NYT nyt. Aivan mielettömiä soundeja. Kiitoksia kaikille uusille tilaajille ja tervetuloa tosiaan meininkeihin mukaan. Mutta ei mitään, lähdetään vähän kokeilemaan BeamNG Drivein uusia modeja, mitä mä tänne taas latailin pikkusen. Eli täällä olisi tämmöistä Roadblock Chase ja Roadblock Evadea. Kokeillaan tällaista Roadblock Evadea, eli että karkuun pitää päästä helvetin lujaa ja ilmeisesti poliisit tekee kaikennäköisiä roadblockeja ynnä muita. Sitten sinne, niin katsotaanpas, pääseekö Hermanni karkuun niitä vai meneekö se vaan taas ihan kikkailun piikkiin ja yleensäkin siihen, että auto katollaan jossain ja kaikki on hajalla ja monta elämää on pilattuna, mutta toivotaan, että jotain kuitenkin saataisiin aikaiseksi ja saataisiin selätettyä taas muutama modi. Mutta se tosiaankin, se jää aivan täysin nähtäväksi. Tämä on niin kuin herra huomaan. Joo, nyt pelaa. Sitten lähti. Oi, kyllä kumi palaa. Elikkä mun pitää saada tehtyä se. Jumalaute, tää on oikeesti kiukkunen pekotin. Kuikaan ei käyty. Tää ei käänny mihinkään. Vissiin otti sen verran toi eturengas johonkin. Noni, let's go! Täytyy sanoa, että tää on erittäin weirdo pekotin ajaa. Siis joo, se meni vissiin ihan plörinäksi. No niin, sit mennään uudestaansa. Tää kyllä kulkee vähän ehkä liika lujaa. Tää vekotin. Wow. Tää on ihan jäätävä kulkemaan, siis oikeesti. Tää on ihan jäätävä kulkemaan. Okei. Ramp deployed. Okei, se ramppi on tuolla. Mun pitäis päästä siitä ilmeisesti hyppäämään tällä vekottimella nyt ton roadblockin ylitte. Jännä, ettei ne poliisit muuten seuraa mua enää. Miten tästä voi päästä? No tällä tavalla. Oi. Sitä on ihan jäätävä tää auto viedä, siis oikeesti. Tää on ihan järkyttävä. Tää on yksinkertaisesti, tää on ihan sairaan nopee. Kokeillaan sisäkuvakulmasta, pystytä yhtään paremmin ajamaan. Nää ottaa kyllä heti niinku tosiaan maksimaaliset. Ei, tää on... Kyllä ne seuraa. Tää pitää nyt mennä kyllä oikeestikin, tää pitää mennä todella paljon rauhallisemmin, mitä noin niinku muuten. Tämä
Ei jumalauta! Miten tää auton kontrollointi voi olla näin vaikeeta? Täällähän palaa kaikki hätävilkut ja pitkät valot ja kaikki sun muut. Täällä ajetaan oikeestikin vähän nyt hiljempaa. Koska ei ole niin kauhea kiirus, koska poliisien ääntä ei vielä kuulu, niin mä uskon, että tällä saa ajaa sillä aika hintsusti. Vaihteet ei tahdo oikeastikaan kytkeytyä päälle, että jotain häikkää tässä. Okei, tuli se ramppi sinne. Mutta lähteekö se ramppi muuten sitä myöskin pois? Ei, kun nähän on tässä nyt. Aivan, toi ramppi siis vielä... Okei. Mitään ei tapahtunut. Kukaan ei nähnyt minkään asian tapahtumaan. Ei. Ai että. Kyllä tähän sopisi oikeasti joku semmoinen pikkusen ihan snadisti semmoinen niinku tehottomampikin auto tähän hommaan. Nyt rupeaa nimittäin oikeastikin olemaan ihan liikaa virtaa tässä autossa. Ei jumalaute. Että pysty niinku pelaamaankaan. Ei kun tää jarruta! Apsinvalot huutaa aivan punaisena ja... Ei vaan meinaa jarruttaa. Ei meinaa jarruttaa. 6 checkpointtia. Miten mä ikinä pääsen sinne asti? Okei, roadblock ahead. Okei, nyt tuli ramppi. Toi nappula on kyllä tosi huonossa kohdassa. Ei, kun sehän on hitto tuolla vasta se ramppi. Miten tästä pitäisi päästä niinku hyppäämään sillä lailla, ettei kuole? Okei, se meni täydellisesti ja aivan täydellisesti. Sitten lähdetään tonne päin. 3. checkpointti. Kukaan ei ole saanut mua... Chit. Olisiko tossa pitänyt pystyä pyytämään ramppia? Okei, tuonne pystyy pyytämään rampin. Aika erikoinen juttu, että se ei anna sen rampi kuin siihen yhteen kohtaan, vaikka kuinka räikättelis. Tää on justiin hauska tässä, että kun rupeat kuvaamaan vaan videoon, latasin modeja. Sitten ne modet on vähän tämmösiä... Elikkä... You can place maximum of 3 ramps. Aivan. 3 ramppia on maksimissaan mahdollisuus käyttää. Selvä. Hyvä tietää. Tää on hyvä, kun tää auto, niin tää on niinku isoilla nopeuksilla, että tää ohjaus on ihan jäätävä. Tässä ei oo mitään tuntoa. Ei niinku siis, tää on varmaan semmonen näppisauto tämä. Okei. Lähdetään tosta ihan kaikessa rauhassa, katsotaan missä, minkä se ramppi tarvitaan. Okei, se tuli tonne. Samaan paikkaan, mihinkä edelliskerrallakin. Täydellinen hyppy! Oi, nyt kun ei sitten vain lähde lapasesta. Okei, sitten tonne. Oi. Varmasti meni rengaslinkkuun. Mä pääsen varmaan näitten ohi täältä kiertäen tuosta kohtaa. Mutta sitten jos täällä on esimerkiksi tossa tulee, niin pystyykö mä tohon nyt pyytää? Okei, siihen tuli ramppi nyt. Osuisinkohan mä siitä edes? Aika hyvin osuin, vaikka aluksi näytti, että ei jumalauta, että nyt menee ihan mihin sattuu. Auto on suhkot kunnossa vielä. Elikkä, mulla on vielä yksi ramppi, mitä mä voin pyytää.
kun ei kannata sitä todellakaan tässä kohtaa pyytää. Siis vähän niin kuin täytyy sanoa, että sillä niin kuin, omalla tavallaan erittäin hauska ajatus tässä modissa. Mutta en mä tiedä, onko tämä niin oikein toimiva. Tai siis tämä ei ole niin toimiva, mutta niin ideana aivan loistava. Ideana siis kerrassaan loistava, mutta se, että toimivuus on vähän tämmönen arvelluttava. Mä en oikein tiedä, mutta tää varmaan pikkusen yrittää säästää sitä. Tuo tulee 5. checkpointti. Mä uskon, että siellä jossain 6. tienoilla saattaa olla. Esimerkiksi niinku, pääseeks tästä vielä ohitte? No tässä on vähän tämmönen kohta tietysti, että tästä ei pääse ohi. No niin, hyvä sitten, joo. Pyysit sen rampiin sitten siihen, mihin sillä nyt ei ole. Okei, sitä pääsi siis noinkin läpi. Nyt mulla ei ole enää yhtään ramppia. Mitäs nyt tehdään? Mennään tänne päin vaan ja kokeillaan sitten päästä vaan viimeiseen checkpointtiin jotenkin. Okei, tuolla se on. Voi jumalauta! Nyt kun vaan luistat sinne. Nyt kun vaan luistat sinne. Ei se väliä, vaikka vähän osia puuttuu. Kyllähän tää menee hyvin. Mulla ei ole vissi enää moottoria. 6/6. Toi loppu meni... Ja ykköseksi. Toi loppu meni jumalattoman hyvin, koska auto vielä sammui tossa. Tää meni hienosti. Ai että. Tää oli toisaalta ihan hauska. Siis ihan paskahan toi nyt oli, kun totta puhutaan. Sitten kokeillaan seuraavaa, eli tuskin tarvitsee kokeilla tota Chaseäkään, kun Evadekin oli ihan surkea. Extreme Desert Racing. Desert track with a massive jump at start. Finish 3 tracks without breaking your car. Kuulostaa erittäin haastavalta. 3 rataa pitäisi läpäästä ilman, että hajottaa autoa. Tästä voi tulla mielenkiintoista, tai sitten ei. En tiedä. Katsotaan, millainen tämä modi esimerkiksi on. Onko tämä mistään kotoisen? Tämä voi olla, että tämä on hauska, tai tämä voi olla, että tämä on erittäin floppi. Toi äsken oli toisaalta niin kuin hauska idea, mutta sitten taas toisaalta, että millainen se oli suorittaa, niin sehän oli niin helppo, että ei siinä oikeastaan tarvinnut kuin se yhden hypyn. Desert track with massive jumps. Okei. On nyt mennä, sit mennä. Ai. Ei käynyt kuinkaan, katsotaan kyllä jeppi kestää. Onkohan tämä paikka, mihin mun tää mennään, niin onkohan se täällä päin. Jotain driveshaftia vähän broukkas, mutta ei se nyt oo pahakaan. Onks tää niinku tie vai? Mikä tää on? Mihin helvettiin mun pitäis mennä? Ai siis hä? Okei, what up? Otetaan nyt tosta alusta. En oikein tiedä mitä tossa niinku tapahtui. Mä ajoin ilmeisesti aivan jotenkin silmä kiinni tosta ohi. Tai sit se vaan vaihtui niin jotenkin, että siinä olisi pitänyt painaa niinku oikeesti jotain, niinku samantien jotain jarrua tai jotain semmoista. Okei, siis se ei ota tota toista checkpointtia. Mikseiköhän se ota sitä? Miten sä voit tän päästä mukaan niin, että auto ei hajoa? Ehkä sitä ei tarvitse ajaa täysillä. Over a risk. Vedetään sitten tämmöisellä paappavauhdella. Kyllä se vaatii vähän kovemman vauhdin kuin toi. Tää on taas hätävilkku päällä ja kaikki. Ei se mitään haittaa. Noniin, mennään tästä näin. 70. Okei, nyt se otti sen.
Oikeastaan se ei käynyt kuinkaan. Mut jännä, että nyt se ei ota sitä tätä... Okei, nyt se otti tämän checkpointin. Sitten jatketaan matkaa. Vähän erikoinen tää... Nää checkpointit ei oikein taho toimia nyt. Okei. Where the fuck? Mihin niinku nyt? Ai tonne vai? Okei, okei. Ah, tosta välistä vai? Joo, ehkä näin. Tää on tää Jeppi kyllä vähän semmoisessa kondiksessa, että mä täräjän, mä hajoon ihan just. Musta putoo tuulilasi ja koko kehys ja toi takavararengas. Merrotaan aivan nyt justi. Kaasua kuule, nyt mennään. Minä en tunne sääliä tämmösiä jeeppejä kohtaan. Kuule siitä, niin jos vielä pari checkpointtia. Täällä jossain ylhäällä. Tai jossain. Tuolla jossain näkyy seuraava. On. Wuhuhuu! Kyllä. Täältä päästään seuraavalle checkpointille. Elikkä aavikkorallit on pian selätetty, vielä olisi yksi. Ehkä ei tonne nyt kannattaisi mennä ihan taas täysin. Oho, tässä on kiviä ja kaikkia. Lap time, niin 3 kierrosta, niin kuin jaa. No ei se mitään, mennään 70 tuohon hyppyriin taas. Niin. Hei jumalauta! Tää on oikeastaan ihan järjetöntä. Ah, katokas, kierrosajat se kun paranee vaan. Nyt kun tietää, että mennään tästä ja tonne alas, noin. Kyllä! Täältä näistä välistä josta. Toinen eturengas näyttää niinku... Toinen kattoo vittu ja toinen kattoo, että mihinkä vittu se toinen kattoo. Ai, päivän vitsikorneri. Oletko tosissas? Ei tätä vielä pakko kokeilla kerran, tää on niinku jotenkin niin härö. Tää on ihan oikeesti viimeinen kerta, sen jälkeen tätä ei enää kokeilla. Tää on niin kummallinen modi kans, jotta mä tiedän onko tässä oikein mitään järkeä, koska tää on mahdottomuus. Mahdottomuus saada vedettyä sillä lailla, jotta... No niin, kulje. Tuon pitää saada ainakin se 65-70 vauhtia. Täydellinen laskeutuminen, aivan täydellinen laskeutuminen. Sitten tosta tonne. Sitten siitä noin, ja noin, ja noin. Oi. Menee kyllä vähän hyvin. Onks tää taas se Saven nimi Tenho hyvin menee vai hä? Kuinka? Taitaa olla. Sieltä niin nyt tän loppuradan saakin vetää sillä lailla aika niinku hyvällä vauhdilla. Jos nyt vaan pysyis tämä romu jotenkuten rasassa, niin... Mä niinku ymmärsin sitä alkutekstistä, että tässä on 3 erilaista rataa, mutta tässä olikin 3 kierrosta, mutta jotenkin luin väärin se. Tai luin oikein ja ymmärsin väärin, tai sitten luin väärin ja ymmärsin oikein, tai jotain sen, minkä sen nyt haluaa sitten sanoakaan. No tämmönen, vähän tämmönen tylsähkö osuus tämä. Eti kun menee sanomaan jotain tommosta ääneen, niin saman tien meinaa ruveta kolisemaan. Noniin, let's go! Siitä niin. Tonne noin. Tässä on aikamoinen klappi tässä ratissa. Mä en oikein tiedä, että... Onko tässä pelissä nyt mennyt joku Dead Zone-asetus, koska silloin viimeksi kun mä nauhoitin, niin ratti toimii tässä ihan täydellisesti ja nyt tuntuu, että tää ei toimi niinku mitenkään. Okei, lap time, noin. Sitten pitäisi olla 70 vauhtia. Aika hyvä! Aika hyvä.
Ai ai, mä oon jo aikaa myöhässä, mä oon jo aikaa jäljessä. No, ehkä tästä selvitään. Voi vittu! Tää oli tämmönen modi tää. Joo, ei tää tarvitse enempää pelata. Ja sitten kokeillaan jotain päivän viimeistä modia tai videon viimeistä modia. Mitäs täällä sitten olisi vielä? Mä en jaksa tätä crawlingia, sitä voitais kokeilla joku toinen kerta, nyt mä en jaksa sitä kokeilla. Mä sen latasin, mutta mua ei jotenkaan se huvita. Tuossa on toi Avalanche. Tuolla Bigeonilla se on aivan täysin mahdottomuus päästä. Mitähän muita? Kyllä mä nyt latasin tänne niinku muitakin, mutta Sort by Difficult. Okei, onks nää niinku ylempänä niinku iisimpiä on. Mutta noin mitä mä latasin, niin ne ei ole iisiä. Mikähän on toi Airfield Showdown? En tiedä. Climbing Utah. Eikö se ole ajettu joskus? Muistasin. Bank Robber. Nyt se sammu. Sitten loppu varmaan polttoaine. Italian National Hill Climb. Kokeillaan tätä. Mä oon tätä yhden kerran veistänyt tossa aivan kurittani ja huvikseni. Ja siitä ei tullut ainakaan silloin mitään. Mä vähän epäilen, että ei tule muuten nytkään. Että nytkin varmasti käy justiin sillä lailla, että eturengas on linkus saman tien ensimmäisessä mutkassa ja kaikki muut renkaat sen perässä linkussa. No, katsotaan. Katsotaan, miten tämä mennään. Tässä pelissä on kyllä järkyttävän pitkät nämä latausajat. Nämä on oikein semmoiset ranteet auki latausluurut. Kestää aivan älyttömän kauan. Hoho. Building roads. Hill climbing. Tää voi olla oikeasti aivan hauska. Tää mennä sellainen varovasti. Varovasti täysillä. Eikö sen niin yleensä kuulu mennä? Varovasti täysillä. Eikö tää on nyt se sama auto, kun meillä vedettiin sitä pizzareittiä silloin? Tämähän on tuttu vekotin jo. Valmiiksi, että eiköhän tällä nyt selvitä. Sitten kun tällä saatiin pizzakin vietyä, niin kyllähän pitäisi olla aivan piece of cake. No niin, samalla pizza-autolla lähdetään vetämään tätä. Pannaan sisäkuva kulma. Se oli jotenkin, että tähän autoon erittäin hyvä. Oliks tää se? No se alkaisi erittäin hienosti. Äänimaailma on kyllä loistavata. Oho, herra jumala, kun tää on kiukkunen kääntymähän. Ajanut noilla kahdella tommosella järkyttävällä romulla, niin sitten yhtäkkiä tää on niinku, tässä on nyt pienintäkään klappia tässä ohjauksessa. Tää on ihan kauhee kippaaja. Siis katsokaa, ei tätä pysty ajamaan. Tuu näitä modeja. No ne. Totta kai tästä niinku saadaan helvetin vaikee tehtyä tämmöisestä hiiliklimppia, josta jos auto on semmoinen, että ei pysty rattiin koskee, kun se menee jo johonkin. Hän pitää vetää oikeesti niin jumalauta hiljaa, että ja aivan hirvittää jo ajaa tähän se. Tää on ihan järkyttävää kuraa tämä auto. Eihän tästä tule mitään! Okei, tuolla olisi kolmas checkpoint. Ilmeisesti mitään ei vielä hajonnut. Mitään semmoista ohjaukseen liittyvää. No jotakin hajus. Ratti on ainakin nimittäin linkussa sen verran, jotta no niin, kakkosta päälle ja ylämäkeen. Tää on ihan kauhea ajaa. Miten voi olla näin kauhea ajaa?
okei. Mä en oikein tiedä, että kun sanoo monta kertaa okei, niin onko se sitten vain enää keijo. Mihin siis okei tuo... Sitten tuolla on tota niin tommonen hairpini. Siitä päästellään sitten ylöspäin. Tästä on pakko tulla cold time, vaikka että uskalla ajaakaan. Ei siis tätä ei oikein, ihan oikeesti tätä ei uskalla ajaa. Tää on niinku tämmöstä... Uulalla. Noni, mennään. Let's go! Herran jumala. Jos mä tämän auton tonne ylös saan, niin... Tässä on niinku millin kääntösäde ilman minkään muista Dead Zonea. Ihan jäätävä. Okei, tuolla tulee viimeinen checkpointti, miten kaukana se on. Siis tää olisi varmaan oikeesti niinku ratana älyttömän hauska jollain niinku... Todella paljon jollain toisella autolla. Tällä tämä ei nyt ole kyllä hauska. Vähän turhan aggressiivinen ohjaus. Okei, maali tulee tossa. Finish! Rally Sweden. Se oli siinä. Success, kultamitalli, kiitos. Hehehehe. Täydellistä. Perfect. Mutta... Kiitoksia kaikille. Tenho kiittää kuittaa. Kiitos teille kaikille uusille tilaajille. Oli mieletöntä saada teidät remmin. Jani Petteri ja sitten Seppo ja Paavo ja 40 unsupaajaa. Mutta Tenho kiittää kuittaa ja kiitos teille kerran, että olette mukana. I'm out.